Kuinka tehdään kustannusarvio käyttäen AutoFuture ja kustannusarvio-ohjelmista? Aloitetaan uusi työmääräys. Valitaan käyttäjä ja laitetaan ajoneuvon rekisteri numero. Enteriä. Tulee seuraavanlainen info-ruutu, joka tarkoittaa sitä, että olisi mahdollista tehdä kysely Trafin tietokannasta sekä ajoneuvon tiedoista että asiakkaan tiedoista. Mutta itselläni ei ole tähän tarvittavia tunnuksia, niin en sitä tällä kertaa tee. Eli siirrytään suoraan kustannusarvio-ohjelmistoon AD-huoltopainikkeen yläpuolella olevasta nuorasta. Näin selain aukeaa, nettisivu aukeaa, rekisterinumero tulee automaattisesti ja yhdistyy oikeaan aukkoon. Autodata-linkki näkyy tässä kohtaa ja siitä pääsee Autodata Onlinein ihan mikä on samannäköinen kuin paikallisasennettavakin versio, josta voi tarkistaa sitten kytketakaavioita, jakopään vaihto-ohjeita ynnä muita, riippuen siitä, minkä lisenssiversio on ostaa. Mutta katsotaan ihan esimerkki määräaikaishuollon. Eli auto on rekisteröity 8. kuukausi 2004, eli on uudempi kuin 04, ja otetaan kiinteä huoltoväli, noin, ja valitaan täältä 150 huolto, noin. Ja aukeaa seuraavanlainen ruutu, joka kertoo kaksi asiaa. Ensimmäinen kertoo lisämaksulliset toimenpiteet, joka tarkoittaa sitä, että määräaikaishuoltoon kuuluu nämä toimenpiteet, mutta näiden huoltoajat ei kuulu määräaikaishuollon aikaan. Eli nämä tulee erillisinä riveinä nyt sitten määräaikaishuollon lisäksi vielä tehtäväksi. Toinen kohta on jakohinnan huollon tiedot, eli vaihtoväli 120 tonnia. Ei kuulu tähän kohtaan. Me suljetaan ikkuna tuosta pois. Ja käydään riviltä läpi nyt, mitä tähän määräaikaishuoltoon kuuluu. Eli ensimmäinen rivillä on moottoriöljy. Täyttömäärä tulee Autodatasta automaattisesti. Ja tuosta pienestä i-napista pystytään tarkistamaan nyt sitten Autodatan antamat luokitukset tähän ajoneuvoon. Eli koska on kyseessä pumppusuutinkoneella oleva moottori, niin vähintään 505.01 luokituksen omaavaa öljyä saa. Suljetaan kaksista pois ja vieressä, ympärinapin vieressä on näytön vaihto-osa-nappi, jota painamalla saadaan lista moottoriöljyistä, joita korjaamokäyttäjä on perustanut. Me perustetaan tuolta kustannusarvion korjaamon omat tuotteet ja sieltä vielä Autodata-tuotteet välitettävä. Ja tuossa näkyy nyt sitten 505.01 tuotantokarvalla oleva öljy. Kannattaa aina korjaamon omiin tuotteisiin lisätä esimerkiksi lisätietoihin tai nimityskenttään luokituksia, jos ne on jotain, niin kuin tässä tapauksessa toi Wolferin pumppusuutinkoneen luokitus on aika yleinen, niin se kannattaa laittaa näkyä. Valitaan riviä klikkaamalla oikea öljy arviolle. Seuraavalla rivillä näkyy raitisilmasuodattimen tietoja. Tämä on punaisella, mikä tarkoittaa sitä, että tässä on vaihtoehto. Ja ne vaihtoehdot ovat aktiiviliili tai perinteinen paperisuodattimen. Valitaan toi edullisempi. Tuosta noin ja öljyn suodatin tuleekin sitten ihan automaattisesti. Ja tuossa näkyy sitten työrivi. Eli ensimmäisenä on määräaikaishuolto työrivi. Ja tuosta näkee, että Autodata ilmoittaa vaihtoajaksi tai määräaikaishuollon huoltoajaksi 1,6 tuntia. Ja kertoimen kanssa, mikä löytyy tuolta korjaamon omista tiedoista. Sieltä löytyy asetus tälle kertoimelle, niin siitä sen kautta tulee sitten 1,9 tuntia. Ja raitisilmasuodattimen
vaihtoaika, se tulee automaattisesti tänne 0,2 tuntia. Tästä puuttuu vielä nyt sitten alustan tarkistus, mutta lisätään se kohta tuonne kustannusarvioon vielä lisäksi. Eli tässä on nyt sitten valmis määräaikaishuolto. Tuotteet voidaan lisätä kaikki kerrallaan tai sitten riveittäin yksitellen. Lisätään ihan huolto kerrallaan nämä kaikki nykyiset. Ja nämä tuotteet ja työ lisääntyy ja siirtyy varsinaiselle kustannusarviolle. Eli täällä näkyy tuotteet ja täällä näkyy sitten huollon työt ja muu työ 1,9 ja 0,2 tuntia. Alustan tarkistus, käydäänpä lisäämässä se, koska sille ei auteta anna minkäänlaista ohjeaikaa. Käydään lisäämässä se ihan manuaalisesti tästä. Eli kirjoitetaan tuohon toimenpiteeksi. Alustan tarkistus. Työmäärä. Mä oon taas järkeä käyttäen. Laitetaan 0,2 tuntia ja lisää. Näin. Eli nyt siellä on kolmenlaista huoltotyötä. Ja näitä voi muokata vielä plussasta tai miinuksesta, jos näyttää, että on tiukalle tehty, niin voi lisätä vielä ihan oikeasti. Tämä ikkuna voi olla näin sulkea. Ja tuosta näkyy, että muut työt kohtaan tuli nyt sitten 0,2 lisää, mutta yhteensä 0,4. Ja nyt kyseinen kustannusarvio on valmis siirrettäväksi Autoputur-ohjelmaan, joka tapahtuu ihan menemällä takaisin tänne Autoputur-ohjelmaan. Ja sama nappi on kyseessä, AD-huolto, mutta ei mennä nuolesta, vaan painetaan tätä lohkoa. Tästä lähtee siirtymään tuotteet ja työ kustannusarvio-ohjelmistosta tänne Autoputurille. Testaan hetken aikaa, kun me sieltä tulee. Tulee virheilmoitus, että tätä tuotetta ei löydy omasta kortistosta. Tämä ihan sieltä paikkansa, joten hyväksy tämän OK:sta. Käydään toisessa videossa läpi vielä, että miten nämä saadaan yhdistymään korjaamaan tietokannan tuotteisiin. Eli nyt näkyy omilla riveillään kaikki vaihdettavat tuotteet ja työt. Välilehdeltä löytyy nyt sitten työt, mitä kustannusarvio-ohjelmassa valittiin. Eli tässä näkyy määräaikaishuolto 1,9 tuntia, raikkari vaihto 0,2 ja alustan tarkistus, mikä lisättiin ihan käsin, niin 0,2 tuntia. Näitä voi muuttaa vielä sitten, jos tuntuu, että ei ole kohdillaan ajat, niin voi muokata vielä. Ja tästä lähdetäänkin sitten etenemään ihan normaalin keinoin eteenpäin, niin kuin Futurista tehtäisiin kustannusarvion muuten tästä. Vedetään tiedot ja ajokunnan tiedot, joita voidaan käyttää ja tuostetaan kustannusarvion asiakkaan.